Moro! Tervetuloa uuden videon pariin ja kuten näette, niin ollaan täällä Kontiolahden ampumahiihtostadionilla ja nyt on perjantai, päivämäärä 15. päivä marraskuuta ja huomenna on meikäläisellä kisakauden avaus ampumahiihdossa. Porukka ampumahiihtoista videoa toivonut ja nyt sitä tulee, eli tosiaan täällä maailmancupin avaus käydään parin viikon päästä täällä Kontiolahdella ja nyt täällä karsitaan Suomen joukkueen maailmancupia. Itellä nyt en sinne maailmancuppiin ihan elättele toiveita, mutta katsotaan minkälaiset kauden avauskisat saadaan aikaiseksi. Ja mä nyt teen tästä tämmösen koostevideon aika lailla, että yksi video tulee tästä koko hommasta, niin saat nyt nauttia koko viikonlopun kerralla. Ja koitan kuvailla tässä jotain viikonlopun mittaa. Koitetaan saada jonkinlaista sisältöä tähän aikaiseksi. Mä yritän kuitenkin keskittyä kisoihin, niin katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Mutta tänään nyt tosiaan ollaan täällä treenipäivä. Mennään kohta testattaa suksia fluorista ja sitten tonne treenaamaan, tehdään pikkusen avaavia vetoja, semmonen 3 x 3 minuuttia meikäläisen standardi avaavat ja sitten vähän suksien voitelua tuossa illan mittaan ja sitten pari 10 kisaa, eli sprinttiä, pikamatkaa ilman sakkokierrosta. Täällä ei tosiaan lunta ole hirveästi, en tiedä näkyykö, mutta sakkokierrosta ei ole olemassakaan. Ehkä se sinne maailmancuppiin saadaan. Mut joo, me lähdetään nyt tästä viemään suksia tosiaan fluoritestiin ja sitten tonne penkkaa kohti tekemään viimeistä reeniä. Tosiaan, jotka oli kysellyt aseen esittelyä, niin voin jopa koittaa tälle videolle sen kuvata, että tässä on nyt ase nojailee tässä autoon vasta, niin se on vähän viilentymässä täällä ennen reeniä. Ja otetaan tosiaan tästä nyt sukset niin kuin sanoin, niin fluoritestiin. Täällä pitää vähän niinku fluoriasiaa nyt miettiä, niin älkää huolehtiko noista kaapeista. Tai ne voi itse asiassa ostaa, toi on 100 € ja toi on 50. Mutta joo, siinä on tosiaan suksia, niin viedään nyt tosta fluoritestiin. Eli sukset voi testata täällä etukäteen, että sitten ei tule huomenna mitään ongelmia kisojen alla enää, niin käydään tuossa kohta testailemaan vähän ennen reeniä. Jep. Jes, eli nyt tosiaan reenistä kotiuduttu ja tein semmoisen 45 minuuttia, siihen 3 x 3 minuuttia reipasta ja siihen ammunnat päälle semmoinen 4 lipasta. Makuammunnan kanssa oli vähän haasteita kohistuksen kanssa, oli aika voimakkaita tuulia, niin kuin Kontiolahdella tyypillisesti on, mutta koitetaan saada fiksattua huomiselle. Tuossa oli pikkusen aseen kanssa, tästä voitte nähdä, niin tää on tämmönen vasemman käden stoppari. Niin siinä oli vähän pikku löysyyttä havaittavissa, tämmönen perinteinen viimeisen illan fiksaus aseeseen pitää hoitaa, että saadaan se kuntoon, mutta ehkä se makuukin sit huomenna pelaa vähän paremmin toivottavasti. Mut joo, vedot tehty, ammunnat ammuttu, reeni tehty, nyt kohta päivällinen tässä ja tää päivä alkaa sitten paketissa, että huomenna kisa alkaa 11 noin, että väliaikalähtö tosiaan, niin. Ja lyhyt kisa, nopea keli oli äsken. Todennäköisesti tulee kohtuu samanlainen olosuhde olemaan, niin nopea kisa, noin 25 minuuttia arviolta menee siinä, ehkä 26, jotain sellaista, niin nopea kisa ja aika kompakti päivä, että verrattuna vaikka pyöräkisoihin, niin aika lyhyt päivä tulee olemaan, että itse koko päivä tuolla kisan paikalla tulee olla lyhyempi kuin itse pyöräkisat monestikin. Mut joo, semmoista ja mä käyn nyt ton aseen tähän vielä läpi kiinnostuneille seuraavaksi, niin sitten saadaan sekin hoidettua pois alta. No niin, eli käydään sitä ase nyt silleen pikaisesti läpi. Eli tässä tosiaan
hirmu ihmeellistä joo, että tosiaan valitettavasti edesmenneen Antila Erkin tekemä tukki, eli tämä puuosa aseelle, tai aseesta jos jotain tiedät, niin varmaan niin sinänsä aika tutun näköinen tämä niin pienoiskivääri. Ansutsin tosiaan raudat löytyy tästä, ja sitten täällä on erittäin tunnetun sanotaan ampumahiihtopiireissä Tuomas Harjulan isä Pauli on tehnyt mulle tänne korotuspalat tähtäimiin. Saadaan asentoa vähän paremmaksi sitten myös tämän perälevyn tänne. Ja muuta ihmeellistä siinä ei oikeastaan ole, että täällä on sitten kans vähän kustomoitua tämmöistä niinku pystykahvaa vasemmalle kädelle ja sitten tuolla on itse asiassa semmoisen merkin kuin Athletics 3D toi käsistoppari. Ja sitten oikeastaan tosiaan muuta, että Biatarin valjaat. Näistä ei varmaan hirveästi kenellekään sanoa mitään, mutta semmoinen se ase on ja ehkä joku voisi sanoa, että voisi olla tietyllä tapaa parempikin osiltaan ja tavallaan petauksilta ja muilta, mutta sillä nyt mennään toistaiseksi ja katsotaan, jos tulevaisuudessa päivitellään sitäkin, kun toivottavasti ampumavarmuus ja muuten vähän paranee, mutta sellainen se tällä hetkellä on, että ei mitään järisyttävän ihmeellistä. Mutta joo, tosiaan väriteema on tämmöinen musta, kultainen, vähän niin kuin, niin sillä mennään. Joo, se on kisapäivää herätty ja lähdetään tästä aamulenkille. Semmonen 10-15 minuuttia hölkkää ennen aamupalaa. Kisapäivän keliolosuhde on semmonen tällä hetkellä pilvinen ja 5 astetta lämmintä. Eli ei todellakaan mikään talvikeli, mutta sillä mennään. Ja jos joku miettii mikä tämmöisen aamulenkin niin virka on, niin tavallaan mitään fysiologista perustettahan tämmöisellä ei oo. Mutta tää on vaan rutiini, eli mä oon aina ennen hiihtokisoja, ampumahiihtokisoja tehnyt tämmösen ja tää niinku tuntuu silleen jotenkin mukavalta aamulla käydä ihan pieni aloittelu, niin jatkan sitä rutiinia vaan. Aamulenkki ohi, sitten aamupalalle. No niin, kisapaikalle saavuttu, kisapäivä numero 1. Kello on nyt 8.28, eli 8:30 käytännössä ja kisa alkaa 2,5 tunnin päästä, niin tässä nyt kohta haetaan numerot ja 10 kohistamaan aseen ja sitten oikeastaan verryttely siitä ja sitten vaan startti. Eli nyt tässä ei varmaan hirveästi enää puhepätkiä otetaan kisan jälkeen seuraavan kerran. No niin, numero haettu, meikä tänään numero 9 ja suksiin viety tarra ja sitten tästä kamat päälle lähdetään kiertämään latua ennen kohistusta.
Joo, täällä nyt lipastamassa patruunoita lippaasiin ja siellä näkyy taulut. Kohta kohistetaan 3 vartin päästä ja ei mitään. Pikku latukierros tohon vielä ennen kohistusta ja sitten itse verryttelyistä kisa. Paikalleen numero 26, Valtteri Puuttinen, Skiin.
Ja lähtöpaikat on liikkeelle numero 32, Inka Renes, Keuruun kisaaja.